Tervetuloa ohjelmaan Parannuksen teko ennen herätystä. Huomaatko ympärilläsi merkkejä rikkinäisyydestä? Millaisille arvoille oma elämäsi on rakentunut? Tänään kutsumme sinut mukaan pohtimaan perheen, avioliiton ja kasvatuksen kysymyksiä. Kun kristilliset arvot ympärillemme heikentyvät, on äärimmäisen tärkeää, että heräämme yhdessä suojelemaan sitä, mikä on pyhää ja kestävää. Herätys alkaa meistä perheestä, seurakunnista ja Kristuksen ruumiista. Olet lämpimästi tervetullut mukaan toteuttamaan tätä kutsumusta yhdessä meidän kanssamme. Tänään keskustelemme siitä, miten voimme yhdessä puolustaa ja vahvistaa kristillisiä arvoja yhteiskunnassamme. Ohjelmassa vieraana on tuttu kasvo kanavaltamme, pappi Heikki Linnanvirta. Tervetuloa, Heikki. Kiitos. Siinä näitä asioita, mitä me nyt tässä ohjelmassa käsitellään, ja tässä niin kuin juuri nämä perhearvot ja siellä olevat kaikki perheenjäsenet ovat nyt sellaisena kohteena, jossa me keskustelemme, miten luopuneessa Suomessa, jossa enää muutama prosentti koko sydämestä uskoo Jeesukseen, millä tavalla tämä korreloi siihen, miten meidän perheet voivat. Ja avioliitot yleensäkin, jo käsitteistökin, on tällä hetkellä vaarassa. Jotenkin sellainen ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, kun miettii tämän maan ja tämän kansan jaksamista ja olemista, kotia ja perheitä, niin me olemme aika tavalla hämmentyneitä ja eksyksissä olevia ihmisiä. Joo. Kun ajatellaan esimerkiksi näitä meidän koululaisia lapsia ja ennen kaikkea lapsia, yläkoulu- ja alakouluikäisiä tai päiväkoti-ikäisiä, se opetus, mitä he saavat näissä kunnallisissa kaupungin oppilaitoksissa tai palvelulaitoksissa, mitä ne ovatkaan nimeltään nykyisin, niin ne arvot, jotka aikaisemmin olivat perhekeskeisiä arvoja, selkeitä arvoja, nyt on aivan semmoinen sekava opetus kouluissa ja päiväkodeissa menossa, että lapset hämmentyvät ja he eivät oikein tiedä, mitä ajatella mistään. Varmaan kodeissa puhutaan enemmän perinteisiä arvoja, sanotaan, puhutaan isästä ja puhutaan äidistä ja puhutaan perheestä ja puhutaan taivaan isästä, joka loi kaikki. Ja ne asiat ovat tuolla kodeissa ja perheissä jossakin takana tai sydämessä tai sukupolvien muistissa, missä lie. Ne ovat vielä tällä tavalla tallessa. Mutta se, mikä tänä päivänä koulut ja päiväkodit opettavat käskystä, eli joo, valtion käskystä, niin heille opetetaan sellaista moninaisuutta ja monimuotoisuutta ja sekavuutta, että ei lapsenkaan päin ymmärrys sitä kestää. Sen takia lapset ovat hämmentyneitä ja pelon vallassa ja heillä ei ole mitään semmoista turvaa, mitä he ainakaan saisivat jostakin koulusta tai päiväkodista. Jos ajatellaan ihan tämä perhettä, niin kyllähän se on tuota lapsille erittäin tärkeä isä ja äiti ja se, minkälainen ilmapiiri kotona, onko siellä rakkautta vai taistellaanko, tapellaan ja onko televisio auki, joka näyttää ihan kamalia asioita. Jos nämä vanhemmat, jotka nyt jo kolme sukupolvia on vähän niin kuin luopunut tätä Suomen kansassa, mennyt alaspäin tämä kristillisyys, niin siellä alkaa olla semmoisia, että niillä ei ole tietoa nimestä Jeesus enää välttämättä kaikilla. Kyllä vielä suvivirsi saadaan sentään olla, mutta tässä oli joku hetki sitten sanomalehdessä, jossa kerrottiin Pohjois-Savossa olevassa koulurehtorista, joka sai ankaran huomautuksen. Huomasitko sitä uutista? Joo, huomasin, että hän sai, oliko heille joku aamuavaus, eli aamuhartaus pidetty, joo, ja oli laulettu joku virsi, ja oli aivan tämmöinen, joka vielä joitakin vuosia, 10 vuotta sitten, tämä oli ihan selvää ja luonnollista, että joo, kristilliset arvot olivat mukana, ja aamunavauksia, aamuhartauksia pidettiin muiden aamunavauksien lomassa. Mutta joo, nämä kaikki oli, mutta nyt ne ovat tavallaan niin kuin siivottu kaikki pois. Ja varmasti juuri sen takia, ettei vaan kukaan ateisti tai kukaan islamin uskoinen tai joku eri tavalla
uskova ja ajatteleva, ettei vaan hän loukkaannu. Joo. Eli jotenkin tuntuu se, että niin erilaiset vähemmistöt, joita pitää määrätty rajan asti pitää tukea ja suojella, mutta nämä vähemmistöt käyttävät äärettömän suurta valtaa. Ja se, joka kärsii, niin on tämä meidän suomalaisten enemmistöt, meidän arvot ja meidän elämäntilaa kavennetaan sen takia, että muutamat saisivat sitten riekkua, miten riekkuvatkin. Joo, lapset kärsii kaikkein eniten siitä. Ja sitten jos katsotaan, että jos isä ja äiti eivät ole uskosta tai ovat, niin siinä on aikamoinen ero niille lapsille. Ja nyt kun teimme sinun kanssasi ohjelman tässä joku aika sitten siitä, että toimitaan eri tavalla kuin Raamattu opettaa, että on Jumala loi miehen ja naisen. Mm. Ja nyt jos tätä perusmuuria, tämä peruskiveä, sekin murretaan yhdessä näiden arvojen, missä äsken puhut, niin tässä alkaa tulla semmoinen niin kuin sekameteli, että vahinkoja tulee. Joo, jotenkin minä rohkaisen kyllä vanhempia ja isovanhempia ja sukulaisia ja muita, että he opettavat lapsille ja kertovat, että niin minä olen isäsi, minä olen äitisi, me olemme perhe ja koti ja meillä on iso isä ja iso äiti. Meillä on tällaisia sanoja, me käytämme niitä tietystä syystä, koska näin se on ja näin meidät on luotu. Eli tämä, jos joku pieni vähemmistö käskee meitä kuvittelemaan esimerkiksi kymmeniä ja kymmeniä sukupuolia ja muita, niin se on minun mielestäni isästä perkeleestä. Eli aivan. Semmoinen ei vaan sovi ja siihen ei tarvitse mennä mukaan. Että nyt olen huomannut sen, että niin monet sellaiset tällaiset tavalliset kansalaiset niin ovat vähän hämmentyneitä ja pelokkaita, kun he eivät tiedä, miten keskustella tai miten puhua ihmisten kanssa, että ovatkohan jotakin erityistä roolia tai erityistä sukua tai erityistä ihmislajia, joka on tullut suoraan avaruudesta, niin meidän ei pitäisi enemmistön mennä heidän mukaansa tämmöiseen valheeseen. Eli keisarilla ei ole vaatteita, niin se on ehkä tärkein opetus ja satu tänä päivänä. Joo, kaikki on, kun puhutaan, ei saa sanoa enää esimies, vaan on esihenkilö. Hmm. Niin tämä on vain yksi sellainen pieni oire siitä, että nyt tämä, että ei ole eroa miehellä ja naisella, vaan kaikki on vaan niin kuin, mä tiedän miksi tätä pitää heille sanoa, mutta että näillä on seuraamukset, koska ne on selvästi Jumalan sanan vastaisia. Joo, mä mietin sitä, että niin, tämä on just tämä, kun puhutaan esihenkilöistä, eikä ei ole esimiestä, ja sitten kaikki nämä ammattinimikkeet pikkuhiljaa muutetaan. Joo. Ja nämä liikennemerkit muutettiin joku aika sitten, että siellä on semmoisia pallopääliikennemerkkejä ennisten. Joo. Jalankulku näiden liikennemerkkien tai suojatiemerkkien sijaan tuli tämmöiset, niin tämä on kaikki sitä, että niin pieni, äänekäs, vinoutunut vähemmistö, yleensä semmoinen vihervasemmistolainen vähemmistö, käyttää äärettömän suurta valtaa tässä yhteiskunnassa. Joo. Ja se on juuri se, että niin meidän media on aivan vinoutunut media, siis tämä valtamedia. Joo. Ja jos sanotaan vaikka niin kuin opetushallitus, jotka ohjaa sitten koulujen opettajia, rehtoria näitä, niin nämä arvot, kun tulee siellä, niin se henkilökunta, joka saattaa olla hyvinkin perinteisten arvojen kannattaja, ne ovat sidottu ja niiden kädet on sidottu. Joo, ja se tässä just onkin se semmoinen ihmeellinen juttu, että niin, olisiko tässä semmoinen paikka laajalle kansalaistottelemuudelle, tottelemattomuudelle. Joo. Ilman väkivaltaa, että niin me käytämme näitä arvoja ja nimiä ja sanoja ja sanontoja, mitä me osaamme ja tiedämme nämä varmasti rakentaviksi ja oikeiksi. Ja sitten olisi hyvä, että niin tämä enemmistö kansasta ja kansanpäättäjistä, että myös he rohkaistuisivat ymmärtämään sitä, että mitkä meidän arvot on, miksi meidän perusarvot tulevat aikanaan tästä kristillisyydestä, juutalaiskristillisyydestä, kristillisestä tausta. Ja tämä on kaikki sieltä tulleita. Ja nyt meidät on, yritetään opettaa semmoisiksi niin kuin kapea-alaisiksi hölmöiksi, jotka noudattavat semmoista ihmeellistä vasemmistolaista kommunistista mitä lie agendaa. Ja nyt tänä aikana just meidän hallitus taisi tehdä sellaisen
rasismin vastaisen ohjelman tai muuta. Ja ajattele tätä, että niin aikuiset ihmiset, jotka ovat ministereinä, heidät laitetaan rasismin tunnistamiskoulutukseen. Siis aikuiset ihmiset, jotka ovat lähes keskitason älykkäitä, no melkein ainakin, mutta joka tapauksessa heidät laitetaan tämmöisiin kouluihin, jotka on ehkä hyviä jossakin alakoulussa ja muualla opettaa nämä, ja nämä opitaankin siellä. Joo. Mutta aikuiset ihmiset, jotka johtavat tätä maata, niin heille laitetaan tämmöinen koulutus ja sitten kaikki ajattelee, että no sehän on hyvä. Joo. Ei se ole hyvä. Joo, ja en tiedä kuinka totta on, mutta olen seurannut myöskin niin kuin Ylen toimittajia, määrätyllä tavalla koulutetaan, ottaa huomioon nämä asiat, kiintiöt ja muut, niin kuin, kun haastatellaan, niin täytyy ottaa huomioon, että siellä on edustettuna sitten myöskin näitä erityisvähemmistöjä. Joo, ja sitten tämä, kun yritetään huomioida kaikki, ja niin kuin nyt on tehty, niin nyt on ollut tuolla mediassa sitä, että kun liikaa on yritetty huomioida mustia, maahanmuuttajia, muita, ja sitten on yleensä me valtaväestön kellokkaat ovat heidän puolestaan pahoittaneet mielensä ja tehneet valituksia, niin nämä itse nämä ihmiset, joista on valitettu, niin he mielellään olisivat vapaasti sitä, mitä ovat, ja itse sanoisivat, missä he kokevat, että nyt meitä kohdellaan kaltoin. Pitäisi vähän antaa sellaista semmoista niin kuin rohkaisua ja tunnustusta kaiken ikäisille ja kaiken värisille maahanmuuttajille ja muille, että he osaavat kyllä itse tuoda myös omat ongelmansa esille, ettei meidän pitäisi paapua heitä. Minusta se tämä paapuminen on yhden sortin rasismia. Joo. Ja tällä, siis tällaisella jumalattomuudellisen seurauksilla niillä on suuri säteilyvaikutus koko yhteiskuntaelämään. Se vaikuttaa kansantalouden tilaan. Ja sanotaan näin, että kun kansa voi huonosti, niin se heijastuu sitten, se on sellainen negatiivinen kierre, joka tulee, joka heijastuu lopulta sitten ihmisten mielenterveyteen, kun ei ole tasapainoa, ei ole toivoa, niin sä varmasti, niin kun sä oot nyt katsonut niin kun papin näkökulmasta yhteiskuntaa hyvin monella eri tasolla, niin minkälainen huoli sinulla on tästä? Jos ajatellaan sitä, että niin, kun me puhutaan seurakuntana ja kristillisenä kirkkona, me puhutaan parannuksesta ja meidän pitää päivittäin tehdä parannusta ja kääntyä Jumalan puoleen ja pyytää syntejä anteeksi, ja me saamme ne Jumalan armosta anteeksi, koska kaikki on ristillä tehty. Eli tämä on se meidän kristillinen opetus. Mutta tämän sijaan on tänä aikoina, viime vuosina, varmaan 10-20 vuoden aikana kohta, on tullut sellainen toisenlaiset profeetat ja opettajat ja varoittelijat, jotka puhuvat. Yksi esimerkki on tämä, että niin näin muutama päivä sitten semmoisen otsikon vaan näin, että joku nuori tyttö, nuori nainen oli hyvin masentunut, ahdistunut, aivan kuin hänen elämässään ei olisi mitään enää jäljellä. Ja syy oli se, että niin hän koki ilmastoahdistusta. Ja kun joku tällainen nuori kokee ilmastoahdistusta, niin joku on hänet tähän tilaan saattanut. Hmm. Ja nämä, jos jotkut asiantuntijat tai opettajat saavat nuoria ja lapsia tällaisiksi ahdistuneiksi, pelokkaiksi, kaiken elämän ilon menettäneiksi, niin he ovat todella vääriä opettajia. Jos he olisivat tosissaan, he kertoisivat näistä ongelmista, mutta he kertoisivat myös, että mikä selkeä ratkaisu, toimiva ratkaisu on tässä mahdollinen. Tässähän oli tällainen kokeilu, jota varmaan vielä myöhemmin tekevät, kun meillä oli tämä korona, joka aiheutti jo itsessään pelkoa, mutta että siinä tuotiin esille juuri se, että vedottiin tavallaan siihen, että ihmiset, totta kai jokaiselle oma terveys ja on hyvin tärkeä. Ja jos sitten niin kuin näitä rokotteitakin niin kuin vaadittiin, ei ehkä ihan pakolla ollut, mutta kuitenkin vaikutettiin niin, että sä kuolet, jos et sä ota rokotetta. Ja näitä tämmöisiä on, jossa psykologisesti pystytään
saamaan ihmiset niin kuin siihen tilaan, että ne valitsee sitten sen, jonka asiantuntija sanoo. Ja jos asiantuntijalla ei ole moraalista eikä ymmärrystä, näin niin se on aika vaarallista sekin. On tuon oikein malliesimerkki tämä taannoinen korona juuri sen takia, että niin siinä koko maailma, mutta Suomen kansakin, meidäthän peloteltiin ja itse olin mukana siinä pelkäämässä, mitä kaikkia kauheita tapahtuu. Mutta se, miten tuo pelko luottiin, niin sehän luottiin tiedotusvälineiden päivittäisten pelkosäikyttelyuutisten kautta. Ja. Eikä ollenkaan tullut sitä viestiä, että niin ei mitään hätää tässä, me saadaan asiat selville ja asiat hoidetaan ja katsotaan ihan rauhassa, mitä tapahtuu ja mitä tehdään. Ja tässä on suositeltu ja muita asioita. Mutta se, että niin jotenkin tulee jälkeenpäin, tuli itselle sellainen olo, että niin minä olen yksi niistä pelokkaista ja semmoisista. Niin ja sitten jälkeenpäin kyllä harmittelen sitä, kun olin esimerkiksi sairaalassa tapaamassa tai vanhainkodissa jotakin vanhuksia. Niin minulla sain olla, oliko se 10-12 minuuttia siellä, piti olla tuo maski naamalla. Ja sillä onnettomalla vanhuksella, jopa minua vanhemmalla, oli semmoinen ihme visiiri päässä. Niin siinä jotenkin siinä oli aika kauhea olo. Että niin onneksi se, muistan yhden hyvin, kun yksi vanhus sitten, hän ei, se visiiri häiritsi, niin hän otti sen pois, että ainakin toinen oli kasvot, jotka saattoi nähdä. Valitettavasti mun kasvoja hän ei nähnyt, mutta ehkä silmät kuitenkin. Että jotenkin tuli semmoinen, että niin meidät kyllä peloteltiin ja muuta, että niin sen takia ehkä korona opetti kaikille sen, että me jokainen meistä voisi Jumalan luomina, Jumalan ihmisinä ihmeinä, me voitaisiin myös miettiä asioita itse ja päättää itse, onko joku asia oikein tai väärin. Onko tämä, mitä meille syötetään, onko tämä tietoa vai pajunköyttä? Ja kannattaisin tänä aikana, että olisimme hyvin varovaisia. Kyllä, ja on sitten tullut kaiken näköisiä tällaisia globaaleja maailmanuskontoja ja tämmöisiä asioita, joka voi sanoa, että niitä on mahdoton tavallisen ihmisen tietää, mikä tässä on totta. Yhtä lailla kuin mediassa on ne, että mikä niistä uutisissa on totta, mikä ei ole. Me nähdään ainakin TV7:llä hyvin, että kun katsotaan näitä Ylen uutisointeja, mitä Israelissa on tapahtunut ja mitä meillä tulee, ja mä uskon, että ne on kyllä aika totta, on valtava ero niissä, että me ollaan sellaisen, jos ei ole sitä, uskon sanoa, pyhää Jumalan pelkoa, että meidän täytyy kulkea totuudessa, niin se aiheuttaa näitä tällaisia pyörteitä. Joo, eli se, mikä on kaikkein paras, oikeastaan ainoa, millä voi välttyä siitä, että ei enää hahmota eikä tiedä yhtään mitään, on tämä, että mikä on minun elämäni perusta. Ja omalta kohdalta voin sanoa sen, että minun elämäni perusta on ollut vuosikymmeniä, 20-vuotiaasta lähtien tämmöinen vahvasti elävä henkilökohtainen usko Jeesukseen. Ja tämän uskon ylläpitäjä ja käyttövoima on ehdottomasti Jumalan pyhä sana, aivan, muuttumaton Jumalan sana. Eli sen varassa, kun katsoo ja selvittää ja peilaa sitä, mitä maailmassa tapahtuu, mitä ihmiset puhuvat, niin aivan varmasti tietää sen, mitä tietä kulkea. Ja löytää sen, että niin tuo ei pidä paikkaansa. Tuossa puhuu Jumala, tuo Jumalan tahdon mukaista puhetta. Tuossa puhuu kiusaaja tai saatana. Aivan. Että kyllä me osaamme erottaa, mutta meidän on palattava siihen perustaan, eli kristillisiin arvoihin, arvomaailmaan ja Raamattuun ja siihen seurakuntaan. Kristilliseen seurakuntaan, joka on edelleen olemassa, mutta se on vähän kuin ripoteltuna myös Suomessa. Aivan. Joo, jokaisen pitäisi vastata siihen kysymykseen, missä minun sieluni elää ikuisuuden. Mm. Jos huomenna kuolisit, mihin olisit matkalla? Mihin olisit joutunut? Että ihmiselle täytyisi tulla semmoinen, että onko tähän vastausta? Mm-hmm. Ja juuri tästä, mitä viittasit siihen on vastaus. Käytkö läpi, mikä se vastaus on vielä? Tämä on se, mikä erottaa meidät kaikista muista hyvää tarkoittavista tai pahaa tarkoittavista uskonnoista tai ateistista, on se, että meille on tämä ilmoitus annettu. Joo. Ja se ilmoitus on tämä, että niin sinulle, minulle, meillä on syntynyt vapahtaja, joka on Jeesus Kristus, joka tuli maailmaan,
ja kun hän aikanaan eli täällä ja kun hän kuoli ristillä, niin tuolla ristillä hän kantoi kaikki meidän synnit, kaikki maailman synnit. Hän sovitti kaiken tässä maailmassa, ja se mikä oli tässä se tärkein asia on se, että jokainen, joka heittäytyy joko räpiköiden tai miten tahansa tuon Jeesuksen varaan, niin hän saa uskoa sen, että niin Jumala tuli ihmiseksi minua varten, jotta minulla olisi tie taivaaseen. Ja tämä lause jae on se kaikkein tärkein, jonka jokainen muistaa ulkoa. Jeesus sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luo muutoin kuin minun kauttani. Aamen. Jeesus on tie ja hän on ainoa tie. Eli jos miettii, että miten käy, kuolenko vai elänkö, onko elävä ahdistavaa, niin sanoin viimeksi, täytyy oikein muistaa eräälle semmoiselle, kolme pikkupoikaa ajelivat tuolla metsäpolulla ja ne pysäyttivät minut ja leikillä tai pilkaten ne kysyivät, en ollut yhtään papin näköinen, vaan ihan lenkillä olevan näköinen, että niin, uskotko Jeesukseen? Ne oli varmaan jostain kuullut. Niin mä sanoin, että hei, pysähtykää. Joo, kyllä mä uskon Jeesukseen. Ahaa, joo, no joo, selvä juttu. Niin sitten vähän nauraskeli. Mä sanoin sen, että niin yksi asia, kun oikeasti alkaa tuntua joltakin ja ahdistaa muuta, niin sanokaa vaan, että Jeesus, auta. Niin sä oot hyvässä seurassa, kun tuo rukouksen huudat, kun joskus tulee tarve. Sitten ne hävisivät johonkin nuo poikaset. Kun ajatellaan tänä päivänä, mikä tässä maailmassa on hyvin yleisintä, on rauhattomuus, pelko. Ja juuri Jeesus sanoo sen, että minä annan teille rauhan. Miten sinä pappina olet tätä soveltanut saarnossasi? Sanotaanko näin, että niin ne, jotka minut paremmin tuntevat, niin mä olen hyvin rauhaton ja pelokas ja syntymäsäikky ihminen. Sen takia minä varmasti sain tulla uskoon 20-vuotiaana, että niin uskoisin edes alkaa elämään. Mutta se, että miten sitä rauhaa saa, niin kysymys on siitä, että niin joka ikinen päivä, ilman välipäiviä, kun aamulla heräät, niin sano, Jeesus, tässä olen, mennään yhdessä. Jeesus, pidä minusta huolta tänään. Ja se, mitä pitäisi osata sitten ymmärtää rististä, sovituksesta, kaikista eri keinoista elää kristittynä ja Raamatun lukemisesta, mutta kaikki alkaa siitä, että niin ensimmäisenä se, että Jeesus, pidä minusta huolta tänään. Ja kun minä aamulla sen sanon, se ei ollut se, että minäpä keksin sanoa mukavan jutun, vaan Jumala itse Pyhän Henkensä kautta muistuttaa minulle aamulla, että niin rukoilepa Heikki tuo rukous, että Jeesus, pidä minusta huolta. Aivan. Ja siitä se rauha sille päivälle ihmeen kautta tulee. Ja kun minä olin pieni lapsi ja vielä senkin jälkeen monet, niin kun menee illalla nukkumaan, on opetettu levolle lasken luojani, armiaisolle suojani, jos sieltäin en nousi taivaaseen. Jota lapsi kysyy, mikä se taivas on, ja siihen tulee lapselle sillä valtava turvallisuus, hänellä on turva, ja se on elämänantaja. Olen juuri se, kun puhutaan lapsista ja lapsen mielisistä, niin näin minä olen Raamatun mukaan opiskettu tai luettua, niin ymmärtänyt, että Jumala loi meidät uskomaan. Joo. Eli lapset on ennen kaikkea luotu uskomaan. Ja sen minä olen nähnyt päiväkodeissa, koulussa ja missä olen kulkenutkin sen, että niin automaattisesti lapsi uskoo ja luottaa. Ja kun hänelle sanotaan, että niin luota taivaan lisää, luota Jeesukseen, luota siihen, että sinusta pidetään huolta. Joo. Ja luota, että taivas on hieno paikka, siellä on hyvä olla ja siellä saat olla. Luota vain Jeesukseen, lue se rukous, iltarukous tai aamurukous. Niin lapselle ei tarvitse selostaa ja selittää mitään teologiaa, vaan sanot, luota Jeesukseen ja lapsi uskoo. Joo, koska hänellä on se. Usko ensin vanhempiin, jos se on kunnossa, niin hän uskoo, mitä vanhemmat sanoo, ja se menee hänelle ihan syvälle sydämeen, että hän sen vanhanakin vielä taitaa. Monet ovat sen sanoneet aikuisiässä, että se
ne iltarukoukset, aamurukoukset ja muut äidin tai isän kanssa, ne ovat kantaneet. Tässä on nyt 1,5 minuuttia aikaa, niin kuule, sano meidän katsojille, mitä Pyhä Henki antaa sanottavaa. Perheet ja kodit ovat tärkeitä. Jumala rakastaa perheitä ja koteja. Ja niin kuin Raamattu opettaa meille, niin ennen kuin oli seurakuntaa tai kristillistä kirkkoa, Jumala loi perheen. Ja sen takia tänäkin päivänä kaikki se työ ja ajatukset, mitä me teemme oman perheen tai toisten perheiden hyväksi, on tärkeää työtä. Ja toivon, että jaksat uskoa ja luottaa siihen, että se Jumalan sanan siemen, joka sinulla on kenties annettu iltarukouksessa omassa tai aamurukouksessa tai jossakin opissa, mitä olet oppinut koulussa tai kerhossa, niin pidä kiinni siitä, että Jumala, joka on aloittanut sinussa hyvän työn, saa sen varmasti onnelliseen päätökseen Jumalan kanssasi, ja sinä olet Jumalalle äärettömän rakas tänään, tässä ja nyt. Joo, kiitos Heikki Linnevirta näistä sanoista ja miten lopuksi vielä kiteytit tämän tärkeän asian tässä ohjelmassa, ja olkoon tämä sellainen kivijalka meidän tuleville nuorisoille, ja että heistä tulee tasapainoisia kansalaisia. Kiitos Heikki. Kiitos.